Ja jälleen kerran täällä olisi meidän uutiset. Eli tosiaan tää lähestyy loppuun sitten tämä meidän kesäleiri. Ja se päättyy nyt rantajuhliin. Joten jes, eiköhän lähdetä katselemaan sitten näitä rantajuhlia ja uutta kilpailua, joka tuli by the way pysyvästi peliin. Terve, terve vaan taas kaikille ja tervetuloa uuden jakson pariin SSOta. Ja tosiaan tällä kertaa meillä on tämä Classical Beach Race, joka tulee nyt pysyvästi tänne. Saatiin auttaa sitä ekan kerran viime vuonna. Ja lisäksi tämä leiri täällä niin on saanut vähän lisäjuttuja, koska tämä tosiaan tulee olemaan viimeinen viikko tämän parissa. Ensi viikolla se lähteekin jo pois. Eli nyt jos koskaan haluaa sen kanan, niin kannattaa käydä nappaamassa. Ne kanat tuli by the way alennukseen. Ne ei ole enää 3333 niin kuin kultaa, vaan ne taisi olla 999. Jos en väärin muista. Ei. Ne on kirjoittanut väärin tänne. Ei, kyllä se lukee. Nyt lukee 333. Aiemmin päivällä, kun mä kävin lukemassa, niin se oli 999. Tai sitten mä luin sen jostain muualta, mutta no. Edelleen 333. Mutta mulla on aika hyvässä vauhdissa. Kiitos ton Karinin, koska pelattiin tossa tiistaina. Joo. Ja sit se oli vaan, ei maanantaina. Ja sit se on niinku mä kerroin sille tässä päivitykset, kun se ei ole vielä käynyt näitä paria viime päivitys täällä. Niin sanoin sille tästä. Ja sit se oli vaan, että nyt kerätään sitä kultaa. Ja sitten me kerättiin kultaa ja samalla, koska kullan keräämisestä hevosetkin kouluttuu, niin koulutettiin sitten sillä tavalla vaihtelun vuoksi. Ja se sai mut innostumaan sille, että mä sain kerättyä 1400. Niin kuin sillä tavalla, että mulla oli jo valmiiksi 400 muistaakseni. Mutta mä sain kerättyä 1000 kasaan. Ja nyt niin kuin sitten eilen mä keräsin nyt tähän asti. Että on nyt 2000. Eli kyllä sen aika nopeasti saa kerättyä. Mut nythän tää niinku tosiaan nopeutettiin, että täällä pitäisi löytyä nyt kultaa joka paikassa. Ja sitten kullasta saa, tai niinku kullas pystyy sit ottaa just noita tokeneita ja näitä. Ja niin, mä voisin tsekata ihan mielenkiinnosta, onks nää alentunut hintaa? Ei, nää on edelleen sama, okei. Ne ekan viikon jälkeen olen siihen hintaan, joo. Sen lisäksi tuolla metsässä on nyt lisätty asioita, tai siis ne on niin kuin samat asiat kuin aikaisemminkin. Vatillon asia nyt. Mutta samat asiat kuin aikaisemminkin, mutta niitä on nyt niin kuin muutettu. Kai? Ei, eipäs kun tässä, että they will happen more often. Eli siellä voi löytyä justiinsa Vatti! Siellä voi löytyä sitten erikoisia lemmikkejä, joita voi saada omaksi, kuten esimerkiksi tämän kissan tai tämän koiran. Eikö Atlas ollut joku toinen? Muistan. Ja niille piti tosiaan antaa sitten jotain asioita. Ne mä kerroin viime kerralla. By the way, ainakin se koira taitaa muuttaa päivittäin paikkaa, joten pahoittelut, jos ette löytänyt sitä viime viikolla oikeasta paikasta. Joo, okei. Okay. Sitten tosiaan on se Beach Race. Löytyy taas tuolla, niin käydään se tsekkaamassa. Hetkinen. To get the server, you must have the language set to English before login and finish the quest back to the ranch. Onks mulla semmoista questia? Server will pop up when you are camp best in area. Ei kyllä popannu mitään surveita. Lähdetäänpäs vaikka juoksemaan sit sitä pintaa kohden. Katsotaan, että löytyykö tästä matkan varrella tosiaan
tosiaan paljon näitä kultajuttuja. Kullan kaivuuta nimittäin pitäisi olla aika hyvin. Näköjään se ilmestyksessä äsken toi ei ollut tossa toi seuraava kullan kaivupaikka. Ongelma on nyt vaan, että tossa on susi ja mulla ei ole karkotteita kuin 3. Niin minä menen sitten täältä. Ai tänään on sitten näköjään. Mulla on ollut tosi paljon paimennettavia eläimiä. Niinku todella paljon. Ja niitä on tosi vaikea paimentaa tässä, niin mä oon vaan jättänyt sitä ottamatta. Ja tuon vaan todennut, että kaikki seuraavat eläimet on niinku hyviä, mutta ei niinku mikään muu. Ah, no niin. Oliko se, että kun... Ei. Tämän surveen pitäisi tulla silloin, kun sä olet sillä alueella. Mutta jostain kumman syystä se tuli vasta, kun mä lähdin pois sieltä. Yes. Lunching was fun and should be added permanently to the game. Yes, please bring back a lunching. Ah, eli se ei olekaan permanently, okei? Okay? Mutta mä tykkään siitä, joten kyllä haluan sen takaisin. The rewards associated with festival activities were worth the effort. Kyllä. Strong. I agree. I had enough time to experience the festival activities. Yes. Tää on nyt lähinnä se, että jos sä oot kesäleirillä vaikka, niin ei sulla silloin aikaa. Mutta niinku, mulla nyt sattuu olemaan aikaa ihan hyvin, että mä oon käynyt täällä joka päivä keräämässä kultaa. Ja tekemässä näitä juttuja, koska se on ollut mun mielestä hauskaa. Kerämässä toukkeneita. Ja lähinnä just toukkeneita, saan noita vaatteita sen sun muuta. I would like to see this festival return in the future, yes. I preside one or more of the horse related during... One more... Ah, niin horses released. Ah, en mä. I didn't buy a horse. Okay. Se oli nopea survei. Ja ihan hauska. Mä toivon, että ne tuotun takaisin, koska siis tää kämppi on ollut tosi kiva vaihtelu. Ja just se, kun normaalisti aina on, että kesällä on vain niinku toi beach-festivaali. Tai beach-festivaalikin on niinku kesän loppu, että silloin niinku juhlitaan sitten kesää. Näin. Mutta ilmeisesti Beach-festivaali ei tullut vielä, vaan se on tulossa. Että nyt tuli vaan tää kilpailu tänne. Jos mä nyt oikein käsitin tän. No niin, täällähän se. Kaupungaa, dude. Oh my god. Kukahan sanoo näin? Eikö se ole Rontosta? Mikä tää on? Apua. Se agentti juttu, apua. Mikä sen nimi oli? Kim Possible. Eikö se sano Kavapungaa, dude? En muista, mitä se laustaa, mutta eikö se sano niin? Mulla nyt tuli hämärä muistikuva asiasta. Just kidding, I'm not a surfer. But I do... Hetkonen, vai oliko se 16? En muista. But I do love this beach and I want you to try this awesome race. You'll definitely need a towel afterwards. 75 vaan. Mä toivon, että se saa enemmän sit, kun se on permanently. Koska 75, niin en mä tiedä, onks tää worth it. Nyt mä muistelen, että onks tää nyt niinku ihan se sama kilpailu, vai onks tää nyt niinku uudistettu versio siitä iänikuisesta. Tai siis no, uudistettu sillä tavalla, että kun tää maasta muutettiin. Tää voi kyllä olla ihan täysin uusi, mutta en usko, että tää näyttää vähän vanhalta. Joo, ei tää on tää ihan ikuinen. Harmi, mä oletin jo, että tää oli se, joka tuli viime vuonna. Oh my god. Keskityn tuohon kuuhun. Vatti on ärtynyt vanha herra ja sitä ärsyttää, kun pieni katsookin sitä.
silloin nyt ollut vähän tämmöisiä kärsivällisiä vanhuspäiviä tuota pientä kohtaan. Wow, your horse is covered in sand. Did you live in any of the any on the beach? Ha, I hope to see you again soon. Okei, okay, tässä on 250. Okei. Okay. Se testi oli vaan 75. Eikä tosiaan toi nyt pysyä kilpailu täällä rannalla. Ja... joo. Muuten tossa ei sitten olekaan kuin, että me nautiskellaan tosta viimeisestä viikosta leirielämää. Mitä te olette itse tykänneet tosta leiristä? Mä ainakin tosiaan olen tykännyt sen verran, kun olen käynyt täällä pelissä yrittänyt käydä niin kuin joka päivä tekemässä edes noin päivittäiset. Mutta hetkinen, mitä nyt varten mä tulin tänne, mutta mun piti mennä trailerilla. Trailerilla takaisin. Mikä on kyllä siis mulle tosi harvinaista niin kuin käydä joka päivä SSOssa. Mutta eventit on ollut nyt semmosia kivoja, että näissä on jaksanut käydä. Mikähän mulla oli? Se sateenkaari-eventtiä en käy joka päivä, mutta tää rantsi on ollut nyt aika kiva. Ja on tätä käynyt sitten joka päivä tekemässä just sen takia, koska... ai taas on vatsioite. Oh my god, mä tein nää kaksi eilen justiin. Ei mulla suihkeita. Oh. Pitää tehdä nää muut. Mut niinku tää nyt just sitä, kun mä tykkään näistä länkkärihommista, niin tää leiri on ollut oikeasti tosi kiva. Ja tää on erilaista vaihtelua tähän pelaamiseen. Mikä taas on just tätä eventtien tarkoitus, että ne tuo erilaista vaihtelevuutta pelaamiseen ja tälleen. Mikä teidän lempparijuttu tässä koko leirihommassa on nyt ollut? Et onko se ollut tää niinku juoksuus, mitä tässä radalla saa? Vai onko se ollut noin... ei tuo... että onko se ollut noin tehtävät, mitä esimerkiksi mä teen nytte? Vai mikä se teidän lemppari on ollut? Musta tuntuu, että kenenkään lemppari ei oo ollut noin sudet. Ja niinku karhut, koska niitä, tai susia varsinkin, on niinku joka nurkan takana. Ja se alkaa... niin kuin olevan todella raivostuttavaa ja järsyttävää. Osso, mihin se on tänään piilotettu? Otetaan sitä tässä välissä sitten. Sen pitäisi olla tällä seudulla ton lopion. No niin, ja nyt tulee tämä perään. Ei se voi olla täälläkin, totta. Mene nyt pois, mä en halusin käyttää Beast Revenanttia sua vastaan. No nyt se on kyllä piilotettu semmoiseen paikkaan, että on ihan uusi piilo mullekin. What? Näin, ilmeisesti tuo peli ei halua, että mä näyttäisin koskaan niinku tässä sitä. Lapiohommaa. No, ei voi mitään. Sitten täällä on vaan likasta. Joo, mutta siis täällä on ilmeisesti nyt pukannut muutenkin nämä tehtävät välillä. Esimerkiksi just Kaarin ei saanut... hetkonen... maanantaina, kun se teki näitä tehtäviä. Ja silloin oli se, että piti käydä se koira hakemassa kotio takaisin. Ja se ei vaan... niinku toi Mary ei vaan suostunut niinku ottamaan sitä itsellensä. Joten... ei kun tulos. Sori, minä väärin sanoin.
Joten niinku, ei siinä sit mitään. Se vaan hengas sit meidän kanssa. Joo, tosiaan. Eiköhän lähdetä sitten vaan tästä niinku jatkamaan tätä pelailua. Ja ensi viikolla onkin sitten Guillermo Cadia ja Horses of Jorvik, ja niin sen reissin aika. Mien tähän tekemään näitä tehtäviä nytten tältä päivältä ja käyn katselemassa vähän ympäristöä. Mut joo, nyt kannattaa ehdottomasti tulla kokeilemaan tätä kämppiä, jos ette ole vielä sitä testanneet, koska se tosiaan lähtee tämän viikon jälkeen. Ensi keskiviikon päivityksessä tätä leirielämystä täällä ei enää ole. Myös onneksi sudet ja karhut häviää myöskin sillä tavalla, että niitä ei enää pyöri tässä seudulla koko ajan. Mut joo, ei me kuulkaa sen kummempaa. Me nähdään ensi viikolla ensi videoiden parissa. Se oli sitten morjesta!